Mitä vakuutuksia freelancer tarvitsee? Freelancerin ainoa pakollinen vakuutus on YEL-vakuutus, eli yrittäjän eläkevakuutus. YEL-vakuutus kerryttää yrittäjän eläkettä ja siihen pohjautuu yrittäjän muu sosiaaliturva, kuten sairauspäiväraha ja työttömyysturva. Muita vakuutuksia hankkiessa voi olla vaikea hahmottaa, mihin kaikkeen on oikeasti syytä varautua. Yrittäjille usein tarjotaan monenlaisia vakuutuspaketteja ja niihin on hyvä tutustua huolellisesti, ettei vain joudu maksamaan itselle tarpeettomista vakuutuksista. Yleisesti freelancereille oleellisia vakuutuksia ovat oikeusturvavakuutus ja toiminnan vastuuvakuutus. Muita vakuutuksia, joihin kannattaa myös tutustua, on yrityksen omaisuusvakuutus, yrittäjän tapaturmavakuutus, yrityksen keskeytysvakuutus ja tuotevastuuvakuutus. Esimerkiksi Knonsalla yhden freelancerin vakuutukset maksavat 70 € vuodessa, kun toisen freelancerin vakuutukset puolestaan maksaa 250 € vuodessa. Joten tutki tarkasti, mitä vakuutuksia sun oma tilanne ja sun oma projekti vaatii. Ja muista tietenkin myös kilpailuttaa vakuutukset, että sä saat oikeasti parhaan mahdollisen.